Oli ollut taas yöllä sähkökatkos, perkele. Pistänyt palvelimet kiinni. Laitetaan se takaisin päälle. Se tosta lähtee. Siellä on muutama vanhempi kiitolevykin tällä hetkellä kiinni. Niin tota, pitää vähän eriskummallista ääntä. Kun on siellä siirtämistä varten. Laitan sinne noin kaikki Stargoldit. Niin tota, ne on sitten tallessa tossa hyllyllä. Otan sen ne irti tuolta sit, kun ne on siirretty sinne. Jees. Eiköhän toi tosta nyt sit lähde taas käyntiin. Etteikö mulla nyt joku ongelma tossa webdavissa? Mä oon ottanut iso G-palvelun Saunalahdelta ja tota, tai itse asiassa VIP-essiltä. Ja tota, mä en nyt saa sitä mountattua mitenkään. Mä saan sen mountattua sillä tavalla tonne Linux-palvelimelle, että tota, mä pystyn selaamaan sitä sisältä. Ja tota, mä pystyn luomaan ja poistamaan hakemistoja, mutta tiedostoja se ei jostakin syystä suostu sinne siirtämään tai luomaan. Se sanoo, että tiedosto on olemassa jo. Eli siinä on joku kummallinen bugi. Mä kysyin sitä tuota SFNetin puolelta, että tota, jos joku tietäisi siihen jonkun vinkin, että miten sen saisi toimimaan. Mulla on varmaan joku oikeuksissa tai jossakin tuollaisissa asioissa on niin kuin nyt bugi tai tota, jonkunnäköinen väärin asetus siellä, että se pitäisi laittaa eri asetuksi. Mä en keksi itse sitä, että mikä siinä saattaisi olla. Mulla on CH on sille mounttihakemistolle, niin se on tasan 700, eli siellä pitäisi olla kirjoitus, että lukuoikeudet sitten käyttäjälle kuin käyttäjälle. Tai itse asiassa sen hakemiston omistajalle, joka on sitten tämän boksin peruskäyttäjä. Mutta jostakin syystä se ei suostu tiedostoja tekemään. Hakemistoja tekee kyllä, ja hakemistoja voi poistaa, jos on tyhjiä. Tiedostoja ei minkäänlaista käsittelyoikeutta löydy. Se on vähän kummaa. Jees, toi käynnistyi nyt. Niin käydään katsomassa, mitä toi... Mitä toi järjestelmä nyt siis sanoo? Löytyykö se tuolta verkon puolelta? On muuten juonut raikasta ja ravitsevaa pepsikolaa. Se on ihan jees. Ei se kyllä yhtä jees ole kuin se kola. Siis Coca-Cola. Katsotaan.